Hajautetut lääketutkimukset ovat jo pitkään olleet lääkealan kansainvälisen keskustelun ytimessä. Niillä tarkoitetaan kliinisiä lääketutkimuksia, joissa hyödynnetään paikasta ja ajankohdasta riippumattomia fyysisiä ja digitaalisia keinoja, esimerkiksi toimenpiteitä tai mittauksia potilaan kotona. Merkittävä osa nykyisistä lääketutkimuksista hyödyntää jo digitaalisia menetelmiä, kuten suostumuksen antamista verkkopalvelussa. Pitkien maantieteellisten etäisyyksien vuoksi hajautetut menetelmät täydentävät tutkimusten keinovalikoimaa ja voivat siten vahvistaa Suomen asemaa kliinisessä lääketutkimuksessa. Digitaalisten ratkaisujen avulla potilaat voivat saada tasa-arvoista hoitoa ja mahdollisuuden osallistua tutkimuksiin asuinpaikastaan riippumatta. Jyväskylän yliopiston työelämäprofessori Sauli Vuotin tutkimusryhmän toteuttamassa tutkimusprojektissa kehitettiin uusia digitaalisia ratkaisuja tehostamaan syöpäpotilaiden voinnin ja diagnostiikan etäseurantaa. Digitaalisten sovellusten avulla potilaiden vointia voidaan seurata ja puuttua merkittäviin muutoksiin välittömästi. Potilaat voivat sovellusten myötä myös entistä enemmän osallistua oman hoitonsa toteutukseen. Työkalut mahdollistavat potilaiden yksilöllisen ja täsmällisen hoidon ja tehostuneen kommunikaation hoitotiimin ja potilaan välillä. Lisäksi potilaiden osallistuminen ja rekrytointi kliinisiin lääketutkimuksiin helpottuu ja nopeutuu merkittävästi. Tässä meidän ohjelmassa tarkoituksena tukea hajautettuja menetelmiä hyödyntämistä lääketutkimuksissa Suomessa. Ja me nähdään konkreettisemmalla tasolla, että ne tuo lisää työkaluja lääketutkimusten työkalupakkiin. Niiden sitä kautta saadaan lisää lääketutkimuksia Suomeen ja myös osallistetaan ihmisiä tasa-arvoisemmin lääketutkimuksiin. Potilaat on selkeästi tärkein osa lääketutkimuksia, mutta sitten kun mennään konkreettisemmalle tasolle, niin tällaisiin potilaskeskeisiin lääketutkimuksiin on helpompi rekrytoida potilaita ja myös on helpompi pitää ne niissä tutkimuksissa. Sitten on myös se kerätty tieto, sen laatu on parempaa ja sitten myös on helpompi osallistaa potilaita koko alueelta, esimerkiksi koko Suomesta. Sitten se myös viime kädessä tekee tutkimuksista tasa-arvoisempia, kun niihin on helpompi osallistua. Ja on hyvä muistaa, että Suomi on arvoasuttu pitkien etäisyyksien maa, ja sitten, että meillä on potilaskeskeisempiä tutkimuksia, niin voidaan myös loppujen lopuksi säästää kustannuksissa, kun on potilaat helpompi rekrytoida ja helpommin pitää tutkimuksissa mukana. No, ensisijaisesti me toivotaan tietenkin, että näitä työkaluja, mitä tässä on kehitetty, hyödynnetään laajasti ja myös jatkokehitetään, mutta me myös ymmärretään, että tämä on yksi askel. Ja me toivotaan, että tämä innostaisi muita toimijoita miettimään, kehittämään, kokeilemaan uudenlaisia menetelmiä, eikä pelkästään hyödyntämään näitä työkaluja, mitä tässä on kehitetty. Hajautetuilla lääketutkimuksilla tarkoitetaan sellaisia tutkimuksia, joissa potilas voi osallistua niihin asuinpaikastaan riippumatta. Tässä hajautetussa lääketutkimuksessa hyödynnetään tämmöisiä etäkäytäntöjä ja digitaalisia sovelluksia ja palveluita niin, että potilas pystyy niiden kautta kommunikoimaan sen hoito- ja tutkimushenkilökunnan kanssa. Näiden digitaalisten palvelujen kautta nämä lääketutkimukset voidaan hajauttaa ja potilaan kotiasuinpaikka tai asuinkunta ei enää vaikuta siihen osallistumismahdollisuuteen, vaan niiden kautta pystytään mahdollistamaan se potilaan osallistuminen asuinpaikasta riippumatta. Tässä Sitran rahoittamassa Jyväskylän yliopiston tutkimuksessa me kehitettiin tällaisia digitaalisia mobiilisovelluksia, joiden kautta potilaat pystyisivät raportoimaan omaa vointia ja vastaavaa erilaisiin kyselyihin ja seurantoihin niin, että ne pystyisivät sitä kautta olemaan osana tällaisia lääketutkimuksia ja muita
biomarkkeritutkimuksia riippumatta siitä, missä he fyysisesti ovat. Tässä tutkimuksessa me kartoitettiin kirjallisuudesta ja kliinisestä käytöstä käyttöön soveltuvia erilaisia sovelluksia ja myös tämmöisiä paperikyselyitä, oli ne sitten oirevointi- tai elämänlaatukyselyjä. Ja katsottiin myös, minkälaisia suosituksia kansainvälisillä tutkimus- ja syövähoito-organisaatioilla on. Päädyttiin valikoimaan niistä sitten semmoinen sopiva kokoelma sellaisia kansainvälisessä tutkimus- ja kliinisessä käytössä olevia ja lisäksi muutamia tämmöisiä kotimaisia ja kehittämään vielä sitten kokonaan uusia sellaisen tarkoituksiin, mihin ei olemassa olevaa ollut. Uskotaan, että tämä on ensimmäinen tärkeä steppi siihen, että me saataisiin Suomessa vielä entisestäänkin tasa-arvoisempaa syövähoitoa kaikille potilaille niiden tauti-indikaatiosta tai asuinpaikasta riippumatta. Professori Vuotin tutkimushankkeessa kehitetyt digitaaliset ratkaisut on todella tärkeitä, koska niiden avulla potilaiden pääsy lääketutkimuksiin yhdenvertaistuu. Ei ole enää väliä sillä, millä paikkakunnalla asut, vaan voit päästä lääketutkimukseen, saada elämää pelastavaa tai ainakin elämää pidentävää hoitoa, plus että myös saadaan riittävä määrä potilaita näihin lääketutkimuksiin ja saadaan niitä Suomeen. Ne on todella tärkeitä syöpäpotilaille ja syövän hoidon kehitykselle. Ja muutenkin mä odotan näiltä digitaalisilta ratkaisuilta sitä, että voidaan paremmin huomioida potilaan ja tutkimuspotilaan elämänlaatu sekä tutkimuksen aikana että myös hoitojen kehittämisessä. Merkittävänä lopputuloksena tutkimuksessa kehitetyt digitaaliset työkalut on vapautettu täysin ilmaiseen käyttöön, jolloin niitä voidaan hyödyntää missä tahansa suomalaisessa terveydenhuollon yksikössä. Tutkimuksen rahoitti Sitra, jonka rahoitusohjelman tavoitteena on ollut lisätä hajautettuja kliinisiä lääketutkimuksia Suomessa.